Noin. Ollaan selvittämässä DNAta. Ai moi. Pääsittekö kahville? En mä tiiä. Mut me selvitetään DNAt nyt. Pääsittekö juomaan kahville? Ei me päästä suomaan kahvea. Mä sanon se on. Nyt pois. Joo. Joo. Katois, joo. Mä käyn laittaa tuon oven nopeen kiinni, ettei ketään tuu häirittämään meitä. Mutta tämmöstä me oikeesti. Tässä ei oo mitään järkeä. Voisiko lähteä ton ulos vähän kävelillä? Hoppa! Nämä ei saisi mennä rikki. Nämä on monen soiden euron laitteita. Oh shit. No niin, päivä ollaan tätä. Me ollaan tultu juuri vähän aikaa sitten takaisin. Ja nyt? Se on valmis. Kyllä. Ja me voidaan tästä On lähteä. Toni Välimäen. Joo. Toni Välimäki on tappanut, aika melkein tappanut ihmisen. Se on oikeasti todella suosittu ihminen. Se on tappanut ihmisen. Melkein tappanut ihmisen. Toni Välimäki. Lait sitä, ne kaikki jutut lähtee siitä, sormenjäljet, sitä aineesta. Kannattaisi laittaa sitä. Tämä onkin sitä. Lait tännekin hiuksiin. Tai tänne ihmeen juttuihin. Joo. Nyt pitäisi kyllä olla hanskat kädessä, mutta ei voi mitään. Näiden kanssa ei voi toimia ilman hanskoja. Totta. Missä minä sen kannen laitoin? Mihin mä sen kannen laitoin? Mingen kannen. Jauhavotti. Oot hetki. Jos katsomassa. On. Tuohon minä sen. Noniin, lähdetään. Vai tarviiko meidän vielä lähteä? Sä voit lähteä. Minä Jakku otan muut vielä poliisit vähän. tästä sormenjäljet. Jakku poliisit vähän juoksee siellä. Jotakin kiireitä. Kyllä. Toni Välimäen. Ja hertte. Toni Välimäen. Sullahan on sen puhelin. Hap. Anna se tähän. Miksi? Koko on tässä. Mä lähden tossa. Moro. Joo. Lähdetään. Lähdetään. Lähdetään Anna ulos vähän kävelemään. Lähdetään tonne ulos vähän kävelemään, niin tuonne pois sieltä. Mä lähden jo. Tänne me ei mitään menty mettä läpi, kato. Me lähdettiin täältä lähtemään, niin mennään tosta mettä läpi. Noin. Voidaan muuten ottaa joku iveet nopeasti tosta. Oh shit! Oh shit! Kato jo. Kui vittu. Kädet ylös! Kädet ylös! Pudotaan se! Kädet selän taa! Pois se aseen luota! Ei! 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 Kädet ylös!